Onko tervetuloa kaikille, tää on mun toka video ja tää video ei toivottavasti mene niin yli kuin viimeksi, mutta mä silti toivon, että tää jotenkin menee liian yli. Älä kysy minulta. Joo, lähdetään pelaa. Otetaan heti tää alkulämpäks. Deadlock. Viime videossa huomasitte vähän raketisin myötä, joten Deadlocked. Ei kun menoks. Tästä ei tuu sellaisia rakekuitteja kuin viimeksi. Joo. Ja mustakin mä oon ihan sika hyvä pelissä. Ja välillä se menee joskus silleen, että mä oon välissä ihan hyvä välillä en. Mutta joskus ei. Ja tästä ei nyt mene niinku silleen, että mä hävitän koko ajan. Melkein kohdalla. Joo. Hikistely. Ei vitsi. No uvakohat oli jo vaikeet. Jumala! Siis... sen mä riteen vähän. Spacea tossa. Joo. Siinä oli vähän spacein rämpytystä. No kumminkin ekalla yrityksellä tonne noin. Aika pitkällä päästiin. Joo. Mun konekin näyttää siltä, että se on kohta hajoamispisteellä. Se nimittäin vinkuu tässä koko ihan täysin. Joo. Kun oli samaa kohtaa kuin viime videon. Joo, viime videossa mä näytin teille kuvan mun pöydässä, niin se vähän muuttui, se on vähän muuttunut. Nimittäin mä vaihdoin mun pöydän, se mun pöytän tällä hetkellä jossain kaatiksen sen romu pohjalla. En kyllä tiedä. Taitaa olla siellä jossain. En oo nähnyt sitä pari päivää nyt, kun pöytä lähti hittoon. No tää Deadlocked on kyllä sellainen. Vaihdetaanko, että... Joo. Oho. Lähdetään vetää Clubseppia. Siitä tulee varmaan hyvät fiilikset. Mä oon vaan yhdellä coinille vetän tätä, joten... Yritetään saada vaikka toinen. Joo. Tää mun hiirikin viime videossa siellä seinää, niin... Joo, se näyttää vähän paremmalle nyt. Mä korjasin sen. Mä teippasin sen. Kuunnelkaa tyypit. Mä teippasin sen kuntoon. Siis... Ja te tiedätte kyllä millä teipillä. Joo. Lähetän tuossa se kuvan sit kohta. Joo. Sitten oli vähän. Pitäisikö tehdä ensi videossa vaikka joku Space-haaste? Se voisi olla aika hyvä. Juu. Siis tää kohta tekee kaikille täällä pelaajille semmoset pökälät housuun. Niitä ei ollut niinku valuu siellä niiden väleistä sellaiset ihanat ruskeat raidat. Siis ihan oikeesti. Et tiedäkään kuinka likaset mun housut tän pelisession jälkeen. Testaa vaikka Theoroa nyt tää. Kun mennään vaikka heti sinne spessuvideoon. Mä tiedän, että mä rakennan. Joo niin, että... Lähdetään vaikka tuosta Nightmarella liikenteeseen niin, että... Tää on oikeesti aika vammainen kenttä. Siis... Mun ilme tällä hetkellä, kun minä teen tätä peliä... Tai pelaan tätä peliä... Joo, mä ehkä uskon, että ette halua nähdä mun ilmettä tällä hetkellä, kun mä pelaan tätä peliä. Joo, ja sit mä rämpytän tätä... Ja mä olin sanonut, että sit mä rämpytän tätä hiirtä niin kovaa, että mun sormi on niin... vammautunut tässä siis... Tää peli tekee tästä tällaisen. Joo, sori tos. Äskeisessä tää lähti vähän lapatas. Joo. Joo, Joo, nää lähtee vähän lapasus nää mun raivoimiskohtaukset. Tää mun hiirikin haluu varmaan lopettaa tän mun videoiden tekemisen. Joo, mä lähetin sit viime videossa nimittäin kuvan, niin voitte käydä kattoo sen. Oh damn. Oh shit.
Tää peli tekee mulla sellaisen aivovaurio nyt. Mun pitää oikeesti jossain vaiheessa tehdä jotain easympia kenttiä vetää. Mut nyt kun te katsot näitä videoita, niin tietenkin meikä vetää näitä todella vaikeat kenttiä. Sidesteppi, onko tää niinku seinällä kävelyä vai? No, ei ollutkaan. Huono kenttä. Olisiko mitään muita kenttiä? Lähdetään vetää medium demonia. Otetaan vähän haastetta. Te haluatte kumminkin nähdä, kun mä rakennin. Niin. Joo, tää kenttä on tehnyt mulle niin... Mitä? Mä painoin siitä! Ei tää voi tehdä tälleen siis... Siis... Tuli niin lähelle mun näppäimistö olisi ollut kohta lattialta nurkassa. Siis... Toi sitä halun nähdä. Mä en... Te ette halua nähdä tätä mun huonetta. Siis... Tää on todella likainen tämmönen, että mun videoiden takia. Siis... Nää videot... Tää on hauskaa tehdä teille sisältöä. Mut silti... Nää video menee liian yli. Siis... Te ette tee mulle mitään vammahalvaa. Sitä koko peli tekee mulle. Mä ehkä vaihan seuraavat videon. Mä teen ehkä jonkun rauhallisemman. Tää on semi-peruskentät. Uuden. Nopeeni. Yhtäkkiä. Onko tää niinku se speedrun, Minecraft speedrun, niin niinku näyttää siltä. Mä oon hyvä tästä. Kunnon gameplay josta. Siis mikä tää niinku kentän idea on, OD? Joku boss fightti. Mistä lähti tässä olla... Mikä tää boss fightti on? Mikä tää on? Damn. Tää on siisti kenttä. Ei vitsi. Joo. Mennäänkö vetää uusiksi dinosaurus? Se oli niin hyvä kenttä, niin... Sä tiedätte ykkösjaksossa, mitä siinä kävi siinä dinosauruskentässä. Jos mä nyt osaan pelaa. Ei. Se oli mun lupauksesta. Mä peruin sen nyt, kun sä peli tekee niin vammaisia. Joo, tätä mä en edes yritä. Joo. Ja tiedätte, mitä viime videossa kävi. Joo. Tää on kuin Flappy Bird. Testata. Ei, älä sanota tällainen. Ei. Ei. Teekö nyt silleen, että tää video oli tässä. Ja tilatkaa ja tykätkää. Nähdään ensi videossa.